Heipä vaan kaikki ja tervetuloa takaisin Sivilisaatio 6:n pariin. Viime jaksossa sain itselleni suuren profeetan, joka on sovivasti nimetty Simon Peter. Ja jos muistatte, niin mehän pelaamme siis Tsaari Perttiä. Tsaari Perttiä. Sitten meillä on Simo Pertti täällä näin. Ja tällä varmaankin voidaan luoda meille uusi uskonto, mutta meidän pitää päästä tuonne Stonehengelle ensin, ennen kuin sitä voi tehdä. Mitähän sitä oli tekemässä? Pienen taun tässä jaksojen välissä, niin kestää taas hetki muistaa, että mitä sitä olikaan taas tekemässä. Saisi rahaa. Nämä varmaan laivoja hirvittävästi tarvitse, kaupungit on keskellä mannerta, niin jospa me tuosta tuo vaikka tutkitaan pois alta. Sillä varmaan hirvittävästi väliä. Ai niin, ja meillähän oli täällä nämä barbaaritkin. Ei. Barbaarista sai vähän rahaa ja boostin tuohon teknologian, niin hyvä näin. Ja tuonne saatiin näitä diplomaatteja. Tännekin saatiin diplomaatti. Meidän ensimmäinen diplomaatti, joten saadaan sieltä ylimääräistä kulttuuria, mikä on aika kivaa. Mitä te haluatte? Te haluatte kauppareitin. Mitä ette tee tällä hetkellä mitään? Pitäisikö teidän tehdä vaikka... Eikö niin, tuolta on tulossa. Nämä tulee tekemässä tommoista kauppareittiä. Tai karavaania, niin... Täällä ei semmoista voi tehdä, kun meillä on... Jos tänne ylös katsotte, niin meillä on vain... Niinku tilaa yhdelle kauppareitille, että meillä ei edes voi olla enempäänsä. No tuota. Tuolta saisi lisää uskoa. Tuolta saa lisää ruokaa ja lisää tuotantoa. Niin jo, minä muuten katsoin sanakirjasta, että mitä amenities tarkoittaa, niin se on mukavuutta. Elikkä juuri niin kuin minä vähän arvelinkin, että onnellisuutta, mukavuutta, viihdykkeitä tarkoittaa se. Siis kampuksen, niin sieltä saisi lisää tiedettä. Tuosta saisi... Mulla on yksi riisikin, niin sitä saisi niinku yhteensä kaksi ruokaa. Ja yhden tuotannon. Onko mulla rahaa ostaa sitä? Mulla olisi rahaa ostaa, jos haluaisin. Tänne ostaa mieluummin. Voi olla vähän enemmän tarvetta täällä. Mutta se maksaa enemmän tänne. No ei sitä sitten sinne voi ostaa. Ei kun, mä sitä voi tännekään ostaa tuota vesimylly. No sittenpä. No teepä kuule vesimylly. Se on varmasti hyvä idea. Ja meneepäs sinä vaikka takaisin tuonne kaupungin luokse parantamaan. Voi parantamaan. Mitä ihmettä, täällä tarpeeksi ruokkaa. Kun niin, sinä olet jossakin tuommoisessa. No älä siellä ole senkin pölyvästi. Mutta
saisi enemmän rahaa. Meillä on turismiakin. Näemmä. Kaksi turismia. Niin no se varmaan tuottaa tuo Stonehenge tuottaa turismin. Tähän vaikutuksia sillä on tässä pelissä. Vitosessa turismilla pystyy voittamaan, mutta... Mutta en tiedä sitten mitä se... Tekee tässä pelissä. Täältä saa tuota tiedettäkin, jos näitten vierestä tosiaan työstää. Mutta jos pistän tuohon, niin saisi enemmän rahaa, mutta science on varmaan parempi vaihtoehto. Tiede on hyvä. Tiede on hyvästä, joten menkäämme tänne. Hyvä. Sinä oot tutkinut jo aika pitkälle kaiken, mitä on tutkittavana. Ai niin, en tainnut näyttää tätä pari ensimmäisen videon aikana, mutta tuosta voi pistää streikisen näkymän, jos ei halua tämmöstä artsi tyyliä itselle, vaan haluaa vähän enemmän tämmösen ehkä lautapelimäisemmän niin, ja selvemmän, koska mulla ainakin on vähän vaikeutta tästä nähdä tää maastoa. Varsinkin, että mitä ne tuottaa, tuo näyttää ehkä vähän huonolta, että onko se ruokaa vai rahaa. Mutta joo, tästä saa tämmösen näkymän, jos haluaa. Menepä sinne ja sitten löydämme itsellemme uskonnon. Choose a religion. Kyllä haluan itselleni uskon. Nimi. Voi hyvänen aika. Nimi. Paitsi että voidaan täältä ekaa valita symboli. Mikä näköinen symboli me haluutta? Hetkinen. Nämä on tuota... Voi hyvänen aika. Mitä nämä on suomeksi? Horoskooppeja. Voi, pitäisikään minun ostaa täältä sitten, tuo varmaan vesimies. Mitäs täällä on tällainen buddhismi, katolismi, konfusiosm, hinduism, islam, judaism. Niin, no joo, Eastern Orthodoxy, protestantism, protestantism, shinto. Sikhism. Tuota mä en tunnista. Mikä on sikhismi? Taoismi. Mikä zoroastrianismi? Tuotakaan en tunnista, että mikä uskonto tämä. Ja sitten on tosiaan nuo horoskoopit. No, sivilisaatio vitosessa kun pelasin, mä yleensä aina otin itselleni shinton, niin ottakaamme shinto. Ah, ja tämän nimiä ei voikaan edes vaihtaa. Se voi olla ehkä ihan hyvä, että en kehittele sen takia omituisia nimiä uskonnolle. Mikä olisi hyvä uskonnon nimi? Ehkä minä en vie tätä ajatusta yhtään pidemmälle. Shinto on just hyvä. Confirma. Choose your religious beliefs. Mihin me uskotaan? Kaikista ihmeistä saa 4 uskoa lisää. Uskolla voi ostaa mökkejä. Lisää populaa saa kaupunkeihin. Lisää onnea. Paljon ruokaa. Oho, tuolla on aika hyvä. Production from each follower. No tuo ei alussa ole kovin hyvä, mutta varmaan loppua kohti tuo olisi aika hyvä tämä paljon tuotantoa vaan saa tehtyä. Se on varmaan tältä vasemmalta puolelta joku näistä. Koska en niin tiedä tuosta turismista, että
haluanko minä sitä, en tiedä tarvinko minä kuinka paljon uskoa näistä reliikeistä, muinaisjäännöksistä. Tuo productioni on vähän siinä ja siinä. Ruokaa. Tästä vaan paljon lisää feittiä, paljon lisää uskoa. Ehkä mä kokeilen tätä Jesuit Education, eli saan ostaa uskolla itselleni kampuksille ja teatteri kaupungin osa, niin sitten mökkejä. No, saa jotakin muutakin. Katedraali. Mökkejä. Tiedettä. Jos saa uskoa levitettyä paljon, niin tuo pilgrimage olisi varmaan aika hyvä. Missä kultaa. Saisi paljon parempia yksiköitä puolustaa, mutta minä en tietenkin haluan valloittaa kaikki, enkä puolustaa, niin hirveästi välitä. Usko leviää pitemmälle. Tuo voisi olla tosi hyvä. Se oli ainakin tuossa jälleen kerran sivilisaatio vitosessa aika hyvä asia ottaa. Ja toinen oli tämä, että se leviää nopeammin. Ei välttämättä niin kauas, mutta nopeammin ainakin. Tässä tällä oikealla puolella oli ruokaa. Missionaries and Apostles plus one spread. Niin ne varmaan saa lähettillä nuo... Voi hyvänen aika. Missionari. On se vaikea, kun ei osaa kääntää englannin sanoja suomeksi. No joka tapauksessa nämä tyypit, jotka levittää uskoa, niin pystyy levittämään sitä yhden kerran useammin, jos ottaa moskeijat varmaankin. Tai näin mä ainakin ymmärrän tuon, mitä se tekee. Hemmetisti vaan feittiä. Taas kultaa. Steve Stateit antais enemmän bonuksia. Jos saa levitettyä uskoa muille kansoille ja sitten menee valluttamaan niitä, niin olisi voimakkaampia yksiköitä itselle. Vähän kuulostaa vaikealta. Ekaa pitäisi saada usko levitettyä ja sitten vasta mennä sotaan. Ei kuulosta kovin hyvältä. Jaa, vaikea on tämä näin. Melkein tekisi mieli ottaa joku mökki tästä. Tuo pagodat voisi ainakin olla tosi hyviä. Eli säätillaa kansalaisille. Tuotanto on aina hyvää, lisää tiedettä. Toi on niin paljon, että saa yhdestä tämmöisestä kaupungin osasta yhden lisää feittiä, tai yhden lisää uskoa, tai yhden lisää kulttuuria. Kuulostaa niin vähältä, niin en tiedä, onko nämä sitten lopulta niin hyviä. Toki se on jokaisen kaupunki, jossa tommonen kaupungin osa on, mutta... Ei se silti kuulosta kovin paljolta. Rahahan tietenkin on aina hyödyllistä. Mutta ehkäpä minä otan tämän tutun turvallisen, minkä minä yleensä otin vitosessa, jos minulla uskonto oli.
Elikkä uskonto leviää nopeammin, tai se on tehokkaampaa se leviäminen. Ottakaamme sen. Hyvä. Use an apostle to evangelize a new belief. Mielenkiintoista, mielenkiintoista. My religion. No, tällä hetkellä meillä on vain 4 seuraajaa meidän pääkaupungissa, mutta jospa se tuosta leviää sitten muihinkin kaupunkeihin ajan myötä. Eipä sinä takaisin tuonne pääkaupunkiin, ja nämä voi lähteä suurelle seikkailuretkelle tänne etelään. Näkee, mitä sielläkin on. Oho, Arabia sai vallattua Hongkongi. Voi hyvänä aika. Opportunity has arrived for a change into a new and more powerful system of government. Divide and rule, a sound motto. Unite and lead, a better one. Hän jumpetti. Elikkä nytten kun me saatiin tämä, no mikä se nyt olikaan, mikä me tutkittiin, en muista sen siviikin nimeä, mutta siitä me nyt saadaan vaihtaa meidän hallitusmuotoa johonkin näistä. Ja tässä näkyy, jokaisessa näistä näkyy, että mitä kortteja niihin saa. Autokrasissa on 2 punaista, 1 keltainen ja 1 mikä vaan. Ja sitten tosiaan näkyy niiden alapuolella, näiden korttien alapuolella näkyy, että mitä siitä saa. Jonkun bonuksen. Ja sitten sen alapuolella, missä on tuo sulkakynä, niin jos olen ymmärtänyt oikein, niin se on semmoinen bonus, mikä pysyy sinulla, vaikka nämä vaihdat myöhemmin siitä hallitusmuodosta johonkin toiseen. Eli jos mä otan vaikka tuon autokrasyn tuosta, niin mä saan 10% lisää bonusta tuotantoon, kun teen ihmeitä. Ja sitten jos mä vaihan myöhemmin vaikka kommunismiin tai johonkin demokratiaan tai johonkin muuhun, niin mä silti pidän tämän 10% bonuksen, mutta menetän tuon toisen, mikä on sen yläpuolella. Mielenkiintoista, mielenkiintoista. Tuolta saisi, ylimmästä saisi lisää tehokkuutta yksiköille ja lisää kokemuspisteitä. Pääkaupunki saa +1 kaikkiin tuottoihin. Mitähän tuo tarkoittaa varsinaisesti? Tarkoittaako se, että jokainen ruutu tuottaa 1 kaikkia lisää? Tai mitä se tuottaa jo ennestään, niin se tuottaa niitä 1 lisää. Mulla ei aavistustakaan, mitä tuo tarkoittaa. Miten ehkä mun ei kannata sitä ottaa vielä. Sen sijaan mä voisin ottaa tämä alimman, eli Classical Republic. Niin siitä saa lisää onnea, jos on distrikti, eli kaupunginosa kaupungissa. Ja sitten saa enemmän suuria henkilöitä. Ihmeellisen suuria henkilöitä. Joten ottakaamme se. Ja nyt sitten saadaankin paljon lisää näitä kortteja. Keltainen. Siis nopeammin noita uudisasukkaita. Ostaa halvemmalla asioita. Paremmin saisi ihmeitä, enemmän rahaa kauppareiteistä. Haa. Tähän mä haluan tuon. Mä tain ottaa tuosta tuon, että saan nopeammin lisää kaupunkeja. Koska mä todennäköisesti haluan levittäytyä tässä vielä.
En tiedä montako kaupunkia, mutta ainakin yksi, kaksi vielä. Niin, elikkä mä mietin tätä vihreä korttia tässä, tämä Charismatic Leader. Karismaattinen johtaja. Minä olen hyvin karismaattinen johtaja. Mutta siis, kun noihin kaupunkivaltioihin saa niitä lähettiläitä, kun tekee tehtäviä niille, ja sitten jos olet ensimmäisenä, mutta sä myös ajan myötä täältä saat näitä pisteitä, ja sitten kun sä saat 100 pistettä, niin sä saat yhden lähettilän lisää, niin mieti, että kummahan mä näistä haluaisin. Mä saisin joko nopeammin lähettiläitä, tai sitten ensimmäinen lähettiläs, minkä mä lähetän aina kaupunkiin, niin onkin kaksi lähettilästä. Mutta mietin sitten tuossa ylemmässä, että onko se, jos siellä on jo lähettiläitä, niin sillä ei ole mitään vaikutusta. Ehkäpä mä otan tämän karismaattisen johtajan tästä itselleni ihan vaan varmuuden vuoksi. Ja sitten mä saan ottaa ihan mitä vaan tuonne alimmaiseen. Tietenkin mä voisin ottaa tämän toisenkin vihreän kortin siihen, mutta se on ehkä jo vähän yliampumista. Joku punainen kortti voisi olla hyvä. En maksa niin paljon ylläpitää yksiköitä. Saisi nopeammin rakennettua yksiköitä. No, onpas kyllä itse asiassa vähän kököt punaiset kortit lopulta. En tiedä, haluanko itse asiassa mitään noista. Kaikki on vähän huonoja. No ehkäpä minä otan sitten tuon toisen vihreän kortin tuosta. Näkeepähän mitä sekin tekee. Hyvä. Tehkäämme näin. Nyt voi laittaa täältä jotakin uutta. No tuohan. Onko itse asiassa? No mulla noihin molempiin nämä tuon. Mitäs täältä tulee? Saa nopeammin suuria ihmisiä. Oraakkeli. Niin tuolta saa, ylemmästä saa sotaan, jos haluaa mennä, niin kivoja bonuksia. Tästä draamasta ja poetrystä saa kulttuuria. No otetaanpas tuosta tuo mystisismi nyt tähän hätään. Hei, ja kaikki citysteetit antaa lisää questeja. Tässä teillä on. Amsterdami haluaa kauppareitin, Lisboni haluaa. Minä käyn tuhumassa barbaareja. Train a horseman. Selvä. Trigger Eureka for shipbuilding. And that would be... Pitää omistaa kaksi laivaa. Selvä. Mun tietkin on päivittynyt. Eipä sille, että minulla nyt olisi teitä, mutta... Oho! Joku pelaaja on tuhottu ihan kokonaan. En mäkään edes kerennyt nähdä niitä. Joo. Varmaan Kiina itse asiassa. Paitsi jaa, en ole ihan varma, koska... Sivilisaatio vitosessa Hongkongi taisi olla ihan vaan kaupunkivaltio. Mutta en tiedä, oliko Hongkongi tässä sitten kaupunkivaltio vai oliko se... Ihan kaupunki. Your Grace,
We have obtained greater knowledge in the art of building static fortifications. Building walls around our cities will not only make them... Wasteful war shall statues overturn, and broils root out the work of masonry. Kiitos viisauden sanoistasi, William Shakespeare, mutta emme ehkä tarvitse niitä juuri nyt. No, ratsumies pitää tehdä, niin eiköhän me sitten tuota teknologiaa ruveta sitä tutkimaan. Ja siinä vähän barbaareja vedetään pataan, niin kaikki toimii hyvin. Tästä uusi työmies tänne päivittelemään näitä resursseja. Kivi. Erittäin kivi. Miksi kivistä muuten saa ruokaa? Ollaan tässä resurssi, kivi, josta saa yhtä paljon ruokaa kuin tavallisesta maasta. Hyvin omituista. Syökö nämä minun kansalaiset kiviä aamupalaksi? Ollaan niin kauas menty menneisyyteen, että ei ole muroja ihmisillä laittaa. Tai ei ole ihmisillä muroja, mitä voi syödä, niin pitää syödä pikkukiviä. Maitua meillä nyt sentään onneksi on kuin lehmiä, mutta... No, kaipa se oli hyvää aamupala muinaisena aikoina. My liege, we have an envoy at our disposal. We can use the envoy to gain favor with the city-state. Selvä, kiitos. Nyt minä melkein haluaisin vaihtaa tämän alemman vihreän kortin pois ja pistää tuosta tuon purppuran sinne tilalle. Jotainpä itse asiassa tehdään niin. Niin saan suuriin tiedemiehiin pisteitä tuolta sitten. Saan sieltä itselleni jonkun suuren tyypin. Saan Albert Einsteinin sieltä kehittelemään minulle kaiken näköisiä teknologioita kohta. No, tutkitaanpa tuokin tuosta. Hetkinen. Entä nyt saa tuommoista toista violettia korttia? Send envoy. Minnekäs me halutaan tämä laittaa? Se laittaa... Every commercial hub district. Mutta minulla ei oo yhtään tuommoista, niin noista ei saa oikein mitään. On water tiles. Jopas. No tuon saa aika helposti. Tuo on vähän vaikeampi saa, niin en tiedä, kannattaako tuonne laittaa turhaa tyyppiä, jos sitä ei saa mitään. Amsterdamiin pitäisi laittaa. No, tuonne on kyllä ihan helppo laittaa se kauppareitti, että eipä sinänsä. Jos mä laitan Amsterdamiin tämän tyypin. Niin, ja sitten saan sinne tuon kauppareitin. Niistä mulla on siellä sinne kolme. Mikä voi olla ihan hyvä idea. Tehkäämme näin. Uhkailetko sinä minua, Saladin? En minä tarvi kovin montaa yksikköä.
kukaan ei tykkää minusta. Miksi te ette tykkää minusta? Sen takia, kun minulla on iso armeija. Omituista. Pääkaupunkiin tarvitaan lisää mökkejä. No, pitääpä hommata sitten lisää mökkejä. Pyramideja. Without hills. Kaksi kulttuuria ja ilmanen rakentaja. Enpä kyllä tii. Oraakkeli. Tuo voisi olla kyllä aika hyvä. Mutta ei vielä. Tarvitaan lisää kaupunkeja. Lisää kaupunkeja on nyt semmoinen hyvä asia, mihin keskittyy. Joo, lisää vuori. I don't underrate the value of military knowledge, but if men make war in slavish obedience to rules, they will fail. Saisi suuria kenraaleja, jos kiinnostaisi, mutta eipä kyllä ihan hirvittävästi tällä hetkellä ainakaan. Näytänpäs tuota draamaa ja muuta turhuutta. Hei, teillähän on joku päivityskin. Eihän minä tuo on missannut ihan kokonaan. Voi hyvän. Te haluatte vapaat rajat ja annatte minulle rahaa. Kyllä, kiitos. Hyvästi. On se helppoa olla, kun ne vaan antaa rahaa. No hour of life is wasted, but is spent in the saddle. Vai niin? No mutta eiköhän siinä ollut taas tälle jaksolle ihan tarpeeksi jännitystä. Voidaan jatkaa taas sitten seuraavassa. Kiitos kun olette katsonut tämän jakson. Ja jos tykkäsitte siitä, niin tulkaa ihmeessä katsomaan myös seuraavaa. Ehkäpä jotain vähän jännempää tapahtuu siinä. Mutta for now, näemme sitten seuraavassa jaksossa.